Hetki pian. Joo. Mitä vittu? Joo. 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 Lakaaks tää? No ihan vitusti. Hetki. Joo. Joo. We back. We back. Ihan kuin mitään ei olisi tapahtunut. Ja mikä fiilis. Hei jumalauta. Tiedätkö, mä oon käynyt tänne koneen vittu 15 kertaa uudestaan. Mä en jaksa enää. Mä en edes löytänyt sitä vitun biisiä. Kelatkaa, se on niinku kaikista pahin juttu tästä. Mä en edes löytänyt sitä biisiä. Mikä on väkivalta beat? Oli kyllä suhteellisen väkivaltainen biitti. Haluatteko kuulla jotain ihan vitun vanhaa täältä? Katsotaan. Mennään tuolta kovalevy D tai SSD D, paska, MP3 shit. Ukkostaa. Nyt on vanha. On ulkona vaikka ukkostaa, mä taisin rakastua taas. Vaikkei oikeesti kiinnostaa, mä vaan annan tän tapahtua. Onks se valehtelu, jos ei tiedä mitä haluu? Sait lahjan käyttäjältä Kamukana. Mitä tää on? Mikä tää on? Vilma ja Lappis, elä ota henkilökohtaisesti, jos kuset housuun. Olet yhden velkaa, sun Twitchin parhain pari. Vilma ja Lappis, jumalauta. Onks tää aikainen synttärilahja? Hei, kiitos. Mikä tää on? Born into Fear is a first-person horror game set in an evacuated neighborhood. You'll have to complete tasks and avoid enemies to destroy the evil buffer. Hyväksyn lahjan. Hyväksyn lahjan. Noi Previev-kuvat käydäs kattoo nopea. Mä vittu poistan noi tän päivän pelit. Vittu niin lujaa mun koneelta. Hallinnoi, poista asennus. Hallinnoi, poista asennus. Mä en pelaa enää ikinä niitä. Kauppasivu. Ensi lives joo todellakin. Hyi vittu. Kiva. Hyi vittu. Ok. Todellakin ensi lives Miten niin ensi live? No mennäänkö me tänään? Mutta kun mulla tuli yhteen vaiheessa ihan vittu jotenkin kylmä vittu hiki jostain syystä. Jos mulla tulee huono... Ok, mä voin pelaa tätä tänään sillä varauksella, että jos mulla tulee huono olo, niin mä vittu lyön tän liven saman tien kiinni. Mulla oli siis tänään aamulla, josta olisi ihan vittu huono olo ja nyt se vähän tuli takaisin. Live ollut päällä vasta 4 min. Oot ihan vitun ärsyttävän oikeassa. Hain lasillisen vodaa. Tai näköjään mukillisen. Tai sen vetsasta, koska sieltä tulee kylmää vettä. Vaan annan tapahtua. Onks se valehtelu? Vessan kraanasta. Moro muumi Peikko.
Mitä kuuluu? Otas samalla muutama allergialääkke, ei oo keltään pois. Pari heiniksiä tosta. It ain't out from nobody. Koitapa nielasta heiniksi ilman vettä. Onks toi joku vittu tunne? On muuten vähän kuivia. Kai ne sen kuivempia kuin muutkaan lääkkeet on. Ihan vittu normaalin pillerin tuntunen pilleri oikeasti. Aloittaa, että huomenna täytyy olla tähän aikaan jo yöunilla. Minkäs aikainen herätys sulla on maanantai? Minkä aikainen vaikka? Okei, biisin nimi Pehmyt kaveri. Se asentaa se peli tällä hetkellä. Mä oon hakenut sun laistas, mut et oo se ketä mua jaksas koskaan. Niin liian erilaista, mihin sä oot tottunut. Joo mä oon sun kans katoo. Pitääks se sanoo? Et päivittäin mä toivon, että ei tää ois loppunut. Mä meen ja sä jäät, en kato taaksepäin. Ei se voinut yllättää sua, että tää päättyi näin, koska se... Mikä biisi täällä on? Uskotteko kotona? Onko tietääks kukaan tästä introsta, mikä biisi tää on? Ei kukaan, uskomatonta. Täällä on fake fans chatis vaan. Mennään repimään forte. Vielä menee pari prikkaa kello 3. Vitun lehmä pidä erossa sun sormet. Kariniemen Hornet. Ja parasta tässä on se, että eikö se oo? Mä nyt fact checkaan. Se on vittu Atrian Hornet. Ne vitun siivet. Ei oo ees Kariniemen Hornet olemassa. Tuo on tehty ihan pikkusen vittu fortepäissään toi biisi joskus. Mä arvostan, että mulla ei oo sitä versettä. Se oli ihan vitun bangeri. Älä soittele mulle, et oot yksin kotona taas. On mullakin tunteet, enkä osaa lopettaa. Voi perse toi peli latas. Pakko sun pelaa. Vittu jos tää on joku skill-based game. Vertical synkki ihan vitun lujaa pää. No, tuli vaikka vittu pimeetä. Ei midistä. Max FPS, voiks mä asettaa sen tohon varpaista lagaa? No niin varmaan. Joo. En jaksa. Pistää Field of Vievi vähän ylös. Satku. Joo. Ei nyt mitään guakee pelata kuitenkaan. Noniin. Kato, peli missä on normaali sensitivity heti alkuun. Head to the neighborhood and no, vittu. Mikäs vittu sä oot? Mikä vittu sä oot? Jenna Marika, kiitos paljon. 34 kuukautta kelaa. Sehän on melkein 3 vuotta. Kiitos paljon. Odotin tätä liveä koko viikon. Meinasit olla hulluksi, kun oli himas kipeänä. Oh shit. Pikaista paranemista. Toivottavasti tämä säikäyttää sinuun vähän elinvoimaa.
Unfortunately, the neighborhood has become much more dangerous since your last visit. Surveillance of not Ei vittu, mä en jaksa. Noniin, eli sallit on näitä, joo. Sallit on noita, ja sitten meidän pitää jotenkin hävittää niitä vai? Save object. Okei, tommosesta seivaa. Kuitti. Letter. I ain't reading all of that. Lakaaks tää muuten siihen live? Näyttää vähän tökkivältä tossa. Ei kun ei se ehkä näytä. En mä. Mulle ei siis lagaa, mutta se on vähän näin 2 markan kauhupelit tuon OBS:n kanssa. Vaikka origami. Voi pyöritellä. Leave. Noniin. Investigate the neighborhood for a way to destroy the barrier protecting house 117. Houses may be key in destroying the barrier. Destroy any evidence of Aegis involvement. Eliminate Sally. Tab. Opens journal. Joo. Ei vittu, monta näitä taloja on. I'm quieter. Ei vittu. There appears to be 2 different types of buffers roaming the neighborhood. I'm quieter on grass. Okei, ruohikolla ollaan hiljaisia. Crouched walking makes me harder to detect. Joo, eli kyykys ruohikolla. I'm relatively safe inside of the houses. Eikö tommonen? Kiitos. F for flash right. Q or E to change light type. M for map. Left control to crouch. Mikä light type? Okei, mennään vittu tällä. Tää valaisee kaiken. Lähdetään nyt vittu hoitaa hommaa oikeesti. Eikä me nyt tarvitaan me mitään ohjeita. Kiitos Touhupukki ja Vilma. Mä sanoin kiitoskin jo valmiiksi, kun mä oletin, että joku sanoo. Ei tavallaan se mitään sittenkään. Joo. Explore the key homes. 102, 106. Ei vittu mitkään. No 102. Se on tässä heti. Joo joo. Tää on vanha juttu. Kyllä mä oon ennenkin sallyjä tuhonnut. You've got to realize to put all my wine bottles back in their places. Or you're going to lose your phone for the next week. Oh, and while you're at it, put the chairs back too. Siis mitä? Find and return wine bottles. Put chairs back. Where? Mä oon vittu tänne. Joo. Wine bottle. Ketchup. Hyi saatana. Moro Vega Karhu. Game saved. Wine bottle. Jaha, tuoleja. En mene tonne vittu, en varmaan mene. Wine bottle. Joo. Kai me mennään sinne. Vittuuks tässä? Kato vaikka Phasmofobiasta suoraan. Eikö oo legit se sama modeli? Return wine bottles. Mihin ne pitää return? Missä ne vitun tuolit on? Nämäkö jo ylimääräisiä tuoleja? No siinä. Tää meni siihen keittiöön. Siis tää drop ja throw tekee ihan vitu sama asia. Jotenkin ärsyttävää. Pullon palautukseen. Joo. Palpa. Mikä se on? Siis meillä on ihan liian vähän tuoleja. Kävin äsken Eetun livessä. Noniin. Mitäs Eetu?
Miten tää on aseteltu tää hylly tähän? Hidden note. Missä vitun määritelmässä tää on hidden? I hate that bitch. If she ever threatens Olivia again, she'll regret it. I miss mom. I miss mom tohon uhkauskirjeen loppuun. Broidi. Ei täällä oo mitään. Missä legit, onko ne tuolit edes tässä talossa? Aloin miettimään myös. Voiko ne olla jossain muualla? Koska eihän täällä ole jakkaroita. Käytinkö mä täällä? No mikä tää on? Talk. Juttelen vaikka tuolla. One of the murderers. No. Sain kaiken tosta Lorestakin. Chair. Jumalauta. Yksi chair. Tuolla. Let's go. Ja sitten ne pullot johonkin. Jos olisin viinipullo, niin mihin? Et no vaikka varmaan tänne. Yksi puuttuu enää vai? Jos olisin viinipullo. Ai voi. Ai vittu. Missä se on? Yksi saatanan viinipullo. Joo, niin Eetu mullekin sanoi, että mä en tänään livetä sitten myöhään. Nyt se vääntää siellä jotain Fortnitea ihan täysin. Jos olisin viimeinen viinipullo. I'm about to lose my mind. No vittu, käyty kaikki jo läpi. One wine bottle. A wine bottle. Bottle of wine. Just one. Toi leijuu ilmassa. Miten täällä ei muka oo? Niin, mitä jos ne on saunan jälkeen ottanut yhdet viinit siinä terdellä? Toi on ihan hyvä pointti, kerran tsekkaa. Tai jotenkin huutaa sitä, että nää kaikki ois täällä sisällä kyllä. Jotenkin vittu ihan... Mikäs vittu sä oot? Mikä vittu sä oot? Kova poitsu, kiitos. Anteeksi jos säikähdit, mutta hyvää iltaa ja mitä sinulle kuuluu? Olet tänään tosi komea hymiö. Kiitos. Kuuluu itse asiassa ihan hyvää. Vähän huono olo ollut tänään, mutta kyllä se aina lähtee. Kyllä se sit aina lähtee. Ja kiitos. Olet itse komea tänään. Varmastikin. Yksi viinipullo. Jos olisin. Niin mä en oo vielä kattonut sieltä, missä se on. Toi on hyvä pointti, ja se onkin siis täällä. Ei tää on kyllä niin läpikoluttu tää alakerta. Ääliö! Siis milloin viimeksi teitä on ketään kutsuttu ääliöksi? Personal attack. Mitä vittua? Mitä mä oon sulle tehnyt? Osomonderi. Ääliö on kyllä legit semmonen ala-aste type sana. Eikö se oo? Eikö se vähän oo? En mä tiedä, en mä kuulu vittu aikuisille kenenkään sanomaan ketään ääliöksi. Hei, missä vitussa se viinipullo on? Jos olisin viinipullo, niin missä mä olisin?
Mikä tää huono on? Tadaa! That's vitun I good. told you to stay out of my bathroom. Painu vittuun. Tosi tarpeeton. You actually did it all. Maybe you grew up useful after all. Gold Star. Sain sen. Sitten. Mitä sitten? Siis kaikkiin noihin, missä on kyssäri vai? Lopetaa. Ei muuta kuin... Ei muuta kuin ratkomaa. Mä en muuten tallentanut. Kai täällä seuraavassa voi tallentaa vielä. Missä mä oon? Hei, missä vitussa mä oon? Olen pahoillani, että sanoin sinua ääliöksi. Ei haittaa. Kaikki hyvin. Kai mä menen niinku tästä ohi ja... Hetkone. Siis jahtaaks tää mua? Ei jumalauta. One. Avaa se vitun ovi! Please tell me that you haven't had any girls over my house like this. Vittu, että oli stressaavaa. Juuri tulleiden tutkimustulosten mukaan sanaa ääliöä käyttävät ihmiset ovat 80% viisaampia kuin muut. Mä pitää ottaa omaan sanavarastoon. Hei, mitä vittua tässä tapahtuu? Kuka toi jo? Miksi sä lähti juoksen? Okay. Mitäs täällä pitää tehdä? Onks täällä semmonen tallennus? Onhan tää. Let's go. Clean the walls, collect and throw away beer bottles. Joo. Hetkone. Menikö se suihkuun? Imbesilli on muuten Leija kanssa. Oot sä suihkussa täällä? I know I raised you better than this boy. Joo. Mä seivaan ihan läpällä vielä. Mikä? Agent report. Both targets were dead asleep when we entered the house. Doubt we could have woken them up if we wanted to. Hell, Agent Mouse stumbled into one of the bedroom doors and the target inside didn't even mumble in his sleep. Anyway, our job here is done. We're moving on to the next set of targets now. Here's hoping the rest of the night goes this smooth. Mä en saanut mitään irti tosta. Kävelen vaikka tänne sisälle. Mitä? Joo. Miksi tässä tapahtuu näin? Ei tossa on tommonen. No niin, live-päivä. Mikä on pelin idea ja onko paljon pelattu? Peli-idea on siis se, että täällä on niinku jotain vitun... Mitä niitten joku Sally-nimisiä juttuja. Meidän pitää jotenkin niinku hävittää ne tai jotain. Meillä on tämmössä naapurustos. Me kierretään näitä taloja ja tehdään jotain tehtäviä täällä. En mä oikein tiedä. Just aloitettiin, ei oo pelattu paljon. Nyt meidän tehtävä on siivota seiniä. Ja kerätä kaljapulloja ja pistää ne roskiin. Joo, joo. No. Ketä kävelee ja missä? En rupea lukemaan, valitettavasti.
Se ei kannata askelettua tältä sisältä kuitenkaan. Ei kai. Missä se kävelee? Mä kuulen sen. Okei, mitä meiltä puuttuu? 2 seinää ja 1 kalja. Onks täällä joku alakerta? Siinä on 1 seinä. KPL kalja. Eli täällä on jossain 1 likainen seinä vielä. Kai. Joo. Tätäkö ei saanut nyt auki? Ei. Olkkarissa oven takana. Ahaa, kyllä mä oikeasti näin tommo vaikka toivoks herää. Mitä vittu, miksi toi tulee tolleen? Se tietää ihan hyvin, että mä en aio edes vittu kuunnella sitä. 107. No se on varmaan toivottavasti vieressä. No ei edes vittu oo. Missä on 107? Tuolla. Miksi? Otetaan toi tähti. Yes. Voidaanko me vaan vittu juosta sinne? Mä ehkä jaksaisin hiipiä noit nurmikkoja. Eli vasemmalle ja tien päätyy vasemmalle. Noniin. Onko te valmiit? Ei, kyllä mä vähän hiipin. Mä vittu annan tästä niille, jos joku tulee. Niin onko se tommosta nurmikkoa? Piiviks mä ihan... Eikö toi jotain puskaa? On tää hyvä nurmikko. No siellä vittu kävelee joku. Mitä teen? Legit. Mitä teen? Kun missä vitussa mä oon täällä? Mä juoksen se ohi. Mä suihkasin. Noniin. Morje. Vittu. Jack, I asked you to turn off the lights before you left earlier. Can you get around to doing it? Also, clean that God knows what off the walls, please. No jää vaikka siihen seisoo. Sitä mäkin. No niin, turn the lights off. Ei vitussa. Mikä vitun turn the lights off? Ihan vitun ahistava tehtävä, hei. Vaikka toinen tommonen. Mikäs soundi tää? When are we going to talk about those F's on your report card? No niin, 6 likaa ja sit ruvetaan laittelemaan valoja pois päältä. Okei. Mä eka siivoon, sit mä laitan valot pois päältä. Lievästi stressaavaa, kun toi yksi jammailee tossa oven ulkopuolella. Kävikö mä täällä? Yes. No mihin vittu lataus? Juu. Mikä vitun mesta tää on? Ei muuta kuin.
On vitun kiva. Mikä tää on? Painu mä menen takas. Ihan vitun sama. Ei kiinnosta sit niinku yhtään mennä tonne. Ei laisinkaan. Mennään nyt pesee se talo. Hyi helvetti. No onks toi joku niinku maalainen reitti toisiin taloihin tai jotain? No eipä tarvitse tonne ainakaan mennä enää. Liga. Täällä on paljon. Ai ei vieläkään oo kaikki putsattu. Miten ei oo? Mä en ehkä jopa usko tätä. Onpas. Turn off the lights. No tän luulisi olla aika helppo tehtävä loppupeleissä. If you stay up all night again, you're gonna be on diaper changing duty. Painu esim helvettiin mun elämästä. Save. 4/6. Miten niin 4? Missä se viimeinen valo on? Tässä on 1. Moro Mia Johanna, mitä kuuluu? Joo, täällä tänään lahjoiteltiin aika ronskilla kädellä subeja. Mukava, että sattui kohdalle. Täällä on missään on valo. Missä se vikavalo on? Where is the last light? Onko kellaris valo? Eihän siellä. Ei. Missä No kävele vaikka ihan vittu tän oven takaa. Sun kädessä! Ei, mutta oli aika hyvä. Legit aika hyvä juttu. Siellä vitun kammios. Oikeesti. Ei vittu. Täällä on mitään valoa. No mennään. Ihan sama. Tuolla on kyllä jumala. Tuolla on joku valo. Onks tää nyt tota samaa vielä? Kai tää on. Joo, ei. Tää on joku ihan next juttu. Juon vettä. Laitan tää valo pois, niin nyt me nähdään tosi helposti, että missä ne valot on. Ei missään. Onko mä missannut yhden jonkun kyl? On. Thank you. You're growing into such a good young man. I'm proud of you.
Kiitos. I'm proud of myself. Noniin, seuraava kämppä. 107 vedettiin. Joo. 110. On suoraan vastapäät ja vaan vittu full forcella sinne. Mitään nää puusilmä. Vittu! Milloin tohon tottuu? Put dishes away, put toys away, put boxes away in the attic. Roger, missä sä täällä olisit tossa? Vittu lue tätä reporttia, kun mä en kiinnosta oikeesti pätkän verran. Noniin. Niin tohon laitetaan toi. Dishes, toys ja boxes. No leluja on vaikka muille jakaa niin 8 yhteensä, okei. Vittu mä kiitän täällä. Attic box. Okei. Toy, dish. Okei. Ei midi. Vaikka lukoossa. Tuolla me käytiin. Nyt on. Dish. Dish. Toy. Tuu. Nyt on vähän muuta. Okei, eli tästä lähdetään viemään attic boxeja tonne. Mitä? Sitten me jotain väärin. Olikin maailman yksinkertaisin väriputsleja, ihan vittu ei mitään haju. Joo. Hei, vois käydä kaikille. Vois käydä ihan kenelle vaan. Mä oon värisokea muutenkin. Kaksi lelua puuttuisi vielä. Ja 2 lautasta. 1 KPN lautasta. 1 KPN lelu. 2 KPN lelu. 1 lautanen jostain nyt. Pam. Tosta koko kasa. No. Käydään nyt siellä attikilla vaikka. Tossa on se lautanenkin. Let's go. Vittu miten helppo peli jotenkin. Tää se kipittää se. Tää vittu. Saadaanko meidän Gold Star? Vittu. Good job. 111. Tietysti vittu ihan eri puolella. Mä vittu juoksen ohi. No on vaikka siinä oikeasti. Okei, monesko kämppä se on? Se on tokavika vasemmalla. Nähä. Sap. Väärä suunta. Lievästi ressaavat noi kopisevat korkokengät mun selän takana, mutta pärjäillään.
toka vika, eli toisaalla. Mitä mä vittu smoukkaan to? Mene. Hurry, get the basket ready so we can leave. I don't wanna miss the sunset. Eetu. Hui, olen janitor. Kiitos Eetu, tervetuloa kaikille. Mulla lähetti tämmönen peli, mä en oikeesti ihan täysin ymmärrä, mutta tää on tämmönen ihme kylä. Tässä on kartta. Meidän pitää exploraa homeit 102, 106, 170, yto, koto, kuuto. Et pääsee tekee 117 jotain. Lähden syömään ja chillaa paskaksi, tsemppiä. Hei, kiitos raidista ja hyvää syömistä. Laitellaan TikTokkeja. Ja tervetuloa kaikille. Eli nyt tässä talossa meidän pitää collect food. Meidän pitää kerätä ruokaa tonne picnic baskettiin. Eiku, mitä? Interact. No niin, nyt siellä on 2. Kai. Joo. Safkaa pitäisi vaan löytää. Tosta tommonen nikotiinipussikiekko. Vaikka ruokaa. Trippi. Onks tää joku kauhu jo? Mitä täällä on vittu takaovi? Älä avaa ovee. Tuolla siis ulkona tollasia ihme jotain. En mä tiedä mitä ne on, mut ollaan vissiin täällä sisällä suhteellisen turvassa. Vedin vessan, siellä ei oo vettä. Joo. Täällä kellari. No, ei kyllä ihan hirveesti kiinnostais mennä, mut varmaan pakko. Origami. Add to collection. Sipsuu. Aha. Puhu vaan. Mikä vitu lauantai-makkara tossa oli? Jos kotityöt lasketaan kauhuksi, niin on tää. Hei. Saatiin se läpi. Tää oli kyllä helppo. Hyi vittu. Noniin. 113 on heti oikealle seuraava talo. Meidän pitää juosta ton niinku kulman taakse. Let's mennä. Vittu! Ai! Ei vitussa! Tossa on toinen! Ei vittu! Did you find all the shepherd pieces yet? Being a swing is one thing, but throwing a tantrum is unacceptable. I want you to think about what you Mä en kuunnellut sanaakaan, mitä toi nainen puhuu. and clean the mess you made off the walls. Joo. Vaikka 1000 cleaning spray. Miksi se antaa meille aina uuden? Meillä on 3 näitä. Hei kaikille, jotka tuli Eetun livestä ja ette seuraa mua täältä Twitchissä, niin painakaa sitä seuraa nappia. Pääsette mukaan seuraaviin liveihin. Collect and place checkers pieces. Clean the walls. Easy enough. Red checkers piece. Mitä vittu? Mulla on sitä kädessä. Hyvä niksupiksu, koska Suomea en halunnutkaan tänne enää ikinä tämän jälkeen, mutta kiva kun oot nyt. Why can't you be like your sister? Vittu. She wasn't such a pain in the ass growing up. Mä en tuu lukemaan yhtäkään noista papereista. Se on ihan pommin varma. Joo. Ei muuta kuin clean. Clean. Checkers piece. Tämähän menee kuin siivillä tää mappi. Joo. Your lives are in danger. Get out of town while you still can. Joku ihan tosi mielelläni lähtisi, mutta täällä nyt on näköjään vähän pakko pestä näitä kämppiä jostain syystä. Jälleen sen vittu menee. Menee kuin siivillä. Ei oo ilmaispeli, mulle lahjoitettiin tää tässä livessä. Mikä tää on? Mikä tää on? Legit.
missä katkarapuasennossa mä taas istun. Oliko nyt merkkejä 6? Meillä on niinku pakko about nyt olla ne kaikki inventorissa. Oho, se oli iso roska. Ei ku... Mitä mömmöä siinä nyt tuli? Okei, seiso vaikka siinä. 4 euron peliksi. Siis tää tuntuu paremmalta kuin ne 2 peliä, mitä Eetun kanssa pelattiin niinku yhteensä. Oikeesti, tuntuu paljon laadukkaammalta. Paljon mukavampi pelaa. Käydäs kattoo, hei. 2 seinää vielä jäljellä. Mutta olisiko meillä... Okei, meillä on kaikki noi. Tossa on 1 likainen seinä. Likainen seinä, likainen länsi. Likainen 2 viikon ränni. 1 seinä nyt jostain. Dirty wall. I just need a dirty wall. Where the fuck? Where the fuck is my dirty wall? Onko te nähnyt kukaan likasta seinää missään? Minkä mä olisin missannut? Mä en nyt ihan tossa. Oho, vittu. Tää vittu. Tosta. It's important to take responsibility for your actions. That said, if this happens again, I won't. No niin, 116. Eiku. Joo. Eli ulos ja niinku oikealle ja eteen tavallaan. Tosta vaan. Taas toi kultatähti tosta. Seivataan. Pam. Ja se on niinku toi talo. Ei muuta kuin menoksi. Me. Milloinkohan toi tajuu, että mä en kuuntele sanaakaan? Se on ihan sama, mitä se sanoo mulle. Find and place stuffed animal inside the baby's crib. Find and place old rifle in the attic. Bring all the newspapers to the dining table. Kuulostaa ihan manageablelta. Mennään tekemään ne yksittäiset. Stuffed animal inside the baby's crib ja old rifle in the attic. Voiko olla vaikea? Niin tohon pitää laittaa ne newspaperit vai? Joo. Tää piti laittaa mihin? Baby's crib. No olisiko se täällä? Ei. Tuolla on tommo. Maistuu. Niin kelatkaa sitä, että tää peli maksoi alle puolet siitä, mitä 1 golfkartta maksoi. Missä on Baby's Crib? Baby Crib. Tää on sama kämppä kuin se aikaisemmin. Rifle meni sinne ättikkiin. But where? Hylly missä? Ei mihin vittuun mä laitan tän?
Halo? Tän te kuulette. Mitä vittu? Mihin mun äänet hävis? Legit. Mitä niillä tapahtuu? Siis mä en kuule itekään mitään enää. Ei. Siis se oli toi Kallun subi. Siis se oli toi legit toi subi-ilmoitus. Mitä mä teen? Mitä mä voin tehdä? Mun äänikortti and eyes. Ok, mä teen tämmösen riskimuuvin ja mä irrotan mun äänikortin USBin ja laitan sen takas. Katsotaan mitä tapahtuu. Kallu, kiitos paljon subista. Haista paska. Hei! Oh! Tuli se vittu, miten se toi alertin loppukin ehti tulla vielä tohon päälle. Kato, tääkin toimii. Let's go! Vittu mä oon kova jätkä. Mikäs vittu sä oot? Mikä vittu sä oot? Hypedis vois mou. Eikö riitä? Eikö riittänyt? Kiitos. Vittu jos ne ois hajonnut uudestaan, Kallu, mä oisin bännännyt sut. Yes. Joo, tervetuloa takaisin, terveisin toi. Mikäs vittu sä oot? Mikä vittu sä oot? Saanko hengittää? Kiitos paljon subista. Noniin, mihin tää meni? Tää meni sen Cribiin, mut eihän täällä oo Cribia. Where is Crib? Vai oliko Crib Attikilla? Mä menen nyt kattoo vielä. Täällä mitään Cribia oo. Ääniteknikko siis. Alan vaihto edes. Onko mä... Ok, pelästyin vaikka ihan vitusti tota. Kiitos Mia Johan. Baby script. Missä se on? Where is? Laitetaan ne vitun paperit tähän sitten. Noin. Monta niitä piti olla? Mä tallennan. 3/5. Mikäs vittu sä oot? Mikä vittu sä oot? Kiitos painostaja. Hei, hypäjuna taas. Let's go. Newspaper. Baby script. Hetkone. Tästä täällä on tapahtunut. Juu, kohta kaatuu taas. Mikäs vittu sä oot? Mikä vittu sä oot? Ota tosta tollanen, voit maksaa äänistä vaikka. Kiitos Niksu Piksu. Mitäs pitää duunaa? Yes! Laittaa tää saatana. Saa vittu. Tuu vaikka siihen. $1 on yhtä suuri kuin 1 minute of mic working. Ja vois pitää semmosen subathonin, että se vitun lahjoitussubit pitää mun mikkiä päällä. Sitten kukaan vaan subais, mä voisin kiljaa täällä. Mistä me nyt löydetään? En mä voi nyt katsoa, sanomalehdeksi muuttuu. Moro Iida Sofia, mitä kuuluu? Jos olisin... Mä nyt sanon sen. Jos olisin sanomalehti, niin missä mä olisin? Yleisön suisikki, vaikka suosikki. Pakko olla ättikillä. Täällä ei ole kyllä pakko olla yhtään mitään. Onko muuten? Onko pystysuunnossa venytetty tota... En edes muista mikä sen... Mikä toi emoten nimi edes on niin ja... Jos olisin. Oisko... Hei, oisko uusi emote?
Jos olisin. Jotenkin. Mä en jaksa. Hei, missä pituussa se sanomalehti on? Mulla räjähtää persereikä kohta. Moro Simppu. Tervetuloa. Vaikka tollasen lauseen saattelemana. Poistun nyt. Kiva kun kävit. Hyvää poistumista. Ei jumalauta. Tuli tähän live minuutiksi vessatauolla. Maailman aidoin meininki. Paikka räjähtää peränsä. Siis legit räjähtää kohta, jos mä löydän sitä sanomalehteä. Missä, jos olisin sanomalehti, niin missä mä olisin? Saako ehdottaa kauhupeliä? Ehdottomasti. Need milk. Alhaalla pöydän vieressä, mihin älä vittu viiti, jos on sen pöydän vieressä oikeesti. Se oli mun inventorissa se vittu viimeinen lehti. Mä en jaksa oikeesti. Mä vittu etin lehteä, joka ei ole olemassa. Kuinka kauan? Jotenkin ihan vitun, en tiedä. Mikäs vittu sä oot? Mikä vittu sä oot? Otan nopee tämmönen tepapei. Kiitos vaikka. Kiitos Iida. Summer of 58. Oliks Eetul tuli joku kauhupeli TikTokki just, siinä oli se joku top 3 pelästytystä tai jotain ja 2 niistä oli. Oliks Summer of 58? Näytti ihan vitun ahistavalta. Keskeytä vaikka tolle. Niin siis ollaanko me nyt niinku 117. Optional. Vitut, en varmaan mene kyllä. Joo, eli nyt. Me juoksen. Missä me ollaan nyt? 116. Me ollaan tässä ihan vieräs. Niin mehän vaan vasemmalle ja juoksen täböö sinne. Onneksi tuolla kävelee tommonen. Okei, mä tallennan nyt ja full sendaa. Okei. Okei. Moro. Siinä on joku vitun sohva edessä. Anna mun kaikki kestää. Täällä on vittu lukossa kaikki portit. Mistä vitusta tonne pääsee? Mikä vitun pikkuäijä täällä on? Vittu tää tapahtuu. Ei jumalauta. Se on ihan kintereillä. Mä menen johonkin kämppään piiloon. Jäät se tulee. Täällä oli onneksi jättänyt oven auki. Find a way into 117. Jos olisin 117 etuovi, niin missä mä olisin? Kintere. Vittu. Find a way. Siis tossa oli portti ja tossa oli portti. Nothing I can do. Periaatteessa me voitais käydä kyllä tuossa 115 tosta naapurista vetämässä läpi ajankulu. Ei kun missä mä oon? Mites? Tuleeko se tähän? Se ei tuu tähän terassille vai? On 110. Millä vitulla mä juoksin tonne asti? Mä menen 112. Täällä on ihan vitusti näitä. Ei midi. One. Vitut. Okei.
Halo? Emilia, kiitos subista. Siis mun subi-alertti vittu rikkoo mun äänikortin. Mun pitää unplugaa se tuolta ja laittaa takas. Kiitos paljon subista. Joo, en siis ihan vitun uusi konsepti. En oo ikinä nähnyt, että noin tapahtuisi. Tää tästä päivästä vielä puuttuisikin. Missä vittu? Siis mihin mä joutuisin tekemään jotain vittu kotiläksyä täällä? 35. 20. Elää vittu laita. 8, 42. 67. 71. -3. Okay. Vaikka yksi matikan koe tohon väliin. Vähän aikaa joutunut tekemään tollasta. Miks mä olen nopee? Missä mä oon? Mikä kämppä? Täällä ei oo semmoista objektiveja tai mitä? Onks mä himas? 104. Mikäs se on? Vaikka tossa kämpässä. Okei. Okay. Käydäs vetää toi 114, se näyttää kivan pieneltä kämpältä. Eli eteen ja vasen. Mikä vitun eteen? Oikeelle ja vasemmalle. Toi. Moro Ikke. Save Progress. Space Jamesi, sinä sen sanoit. Ihan 100% on sieltä. Joo. Totta, se on sieltä vitu kellarista. Vaikka vitu Old Man Bert tossa ihan vitu kuplan. Saippua kuplapäissään. Ei täällä oo edes mitä, no pitääkö sille puhua? Hello. Another Aegis dog. What's your problem? Täällähän ei ollut ilmeisesti mitään. Eli 102 oli se. Muistaako joku, missä kämpässä se kellari oli? Ei täällä olisi sellaista. Ai toad. 107. Vittu tuolla. Okei, mä juoksen tästä ulos heti. Eikö missä mä olin? 104. Eikö missä mä oon nyt? Mä oon 114. Let's go. One. Two. Kiinnosta vittuuka. One. No niin, täällähän se on. Ei muuta kuin. Ois pitänyt seivaa tänne. Ois vittu pitänyt seivaa. Ihan sama. Nyt mennään. Speedrun. Tehdäänkö me se joku tehtävä? Mitä punasta mä näin? Näetkö jotain punasta tuolla? Tehdäänkö me se tehtävä vai juostaanko me sinne 100? Mä edes yritän vittu ymmärtää, miten päin mä oon tuon. Hei, mä voin seivaa tänne. Huge. Onko tää ihan välttämättömän pakko kuunnella, kun mä kiinnostaa oikeesti tippaakaan? Jonkinnäkö varastohuone. Tai ruumisvarasto niin sanotusti. Toisaalta nimeltään hautausmaa.
Ja ei täällä ollut niinku legit mitään. Ei muuta kuin. Bad boy. Hyi vittu mä pelästyin. Toi on maailman vittu karsein sound alert ikinä. Mutta kiitos. $111. Me ei olla vittu lähelläkään sitä. Vittu, että stressaa jotenkin. Hyi vittu. Kiitos. Soi vaikka yksinä siellä. Mikäs tää nappi on? Vaikka liilavalo lähti tosta päälle. Myös sininen. Ei mitään. Mitä tää tarkoittaa? Mun aivot ei oikeesti nyt. Ne ei vittu taju vaikka sois siinä. Pitääks mun vaan laittaa nää kaikki päälle? Tää vittu. Mistä toi on? Tämäkö? Pitääks mun ne tässä järjestyksessä? Sininen. Ei missä mä olen? Älä vaikka osaa hypätä edes. Sininen. Keltainen, vihreä. Pinkki, punainen. Oliko se punainen täällä lopussa? Tosa. Pam. Let's go. Computer. Get code. 5192. Wipe drive. Miksi mä vaippasin sen? Kannattiks tolleen tehdä? Hyi saatana! Juokse vaikka. Oliko täällä jotain muuta vielä? Täällä on joku hima. Kuunnellaan nyt vaikka yksi tosta vielä. Noit ei salee tarvii muistaa. Monekaan kiinnosta pätkääkään, jos ne tarvii muistaa. Voitko vaikka tallentaa? Voiko täällä... Ui! Vitun hyvä, että sanoit. Ihan älyttömän hyvä, että sanoit legit. Siis mehän vittu tultiin täältä. No eipä löytynyt reittiä sinne. Nyt on joku koodi, joo. Ollaanko me nähty mitään mihin laittaa koodi? Mä käyn vähän pinnalla. Pystyykö joku modi laittaa mimin ton Discord-rankin? Kiitti Tommi.
Moro JP. Ihan hyvin panee, kiitos kysymästä vaan. Mihin helkkariin me nyt laitetaan se koodi? Morje. Onks ideoi? I should be able to go into 117. From where? Eihän siinä, oliks joku keypadi? Full sen dataa sinne ja katsotaan, onko joku keypadi. Mikäs kämppä tää oli? 111. Me päästäis takapihan kautta, hei. Joo. Huke, onks täällä on takaovikin vielä? Mä tallennan tähän. Fuck what you say. Vitussa pääset täältä, mä en jaksa. Pääse. Täällä on tää vitun pikkuäijä. Siis hyökkääks tää mun kimppuun? Rupee vaikka itkemään siinä oikeesti ahdista. Tosta välistä. No niin, anna mulle joku keypad. Ovikoodi. No ei oo vittu, mä oon vittu puussa! Vitus ollut mitään ovikoodia missään ja matikan tehtäviä. On nää samat vielä kaiken lisäksi. Mä valitettavasti unohdin jo nää kaikki. Kun mä koitan miettiä. Mitä ei kun toi. Miksi tässä voi valita useamman? 71. -3. No niin, ja missä kämpäs me ollaan? 104. Tiedättekö mitä? Mä teen nyt sellaisen asian, jota kukaan ei ajatella, että mä teen nyt. Mä vittu lopetan liven täältä iltaa. Eikö mä voida vaan quit game, koska me ollaan tallennettu joku 17 kertaa. Joo. Toivottavasti. Joo, Metsi lopettaa liven. Mun ei todellakaan pitänyt livettää tähän asti. Mulla on vittu bisneksiä. Mä oon tunnettu plugi. Ootteko kuunnellut sitä levyä muuta? Mä en oo vielä kuunnellut yhtä. Kiitos hei, kiitos teille. Oli ihan sikakivaa tänään. Paitsi ne pelit Eetunkaan, mutta muuten. Jos ette ole seurannut kanavaa, niin pankaahan seuraukseen. Ja varsinkin Instagramissa @liedonhurja. Miten komia nuorukainen. Joo Vilma. Siis mulla oli legit kiva. Mä haluan ensi livessä vetästä ton loppuun. Koitetaan selvittää. Toi on niin tosi kiva ohjautuvuus ja ihan kivat grafiikat, semmoset miellyttävät, niin on ihan kiva. Kiva pelata. Kyllä mä haluaisin pelata ton loppuun. Sugardi, moro. Joo, siis kyllä mä menisin sydänkohtauksen muutaman kerran saada, mutta kiva. Palataan Astialle PS aloittaa jatkossakin nämä aikaisin livet. Joo, kyllä pitäisi aloittaa siis aikaisemmin livejä. Jotenkin aina ne vittu venyy ihan sikamyöhäiseksi. That's my fault. Kiitos kaikille livestä. Huomen live. Mahdollisesti. Muutenkin huomen vaan, tiiätsä,
ottaa elämäni mukavin asento ja pelaa vittu Overwatchia. Mut katsotaan. Maybe. Onks lopettelemassa? Joo, just lopetetaan tässä. Jos otitte jotain hauskoja klippejä, niin laittakaa mun Discordiin. Mä käyn tsekkaan niitä sieltä aina. Siellä on semmonen striimivideot niminen kanava. Kiitos ja onnea bisneksen. Kiitos paljon. GM ajois kaikille, hei. Toivottavasti heräätte hyvin huomenna aamulla. En tiedä tarviks huomenna aamulla herää kauhean hyvin, kun on sunnuntai. Toivottavasti jotain kivaa tapahtuu teille kaikille. Maailman pisin liven lopetus oikeasti. Hei. Hyvää yötä, kauniita unia, tempan kuvia. Älkää jättäkö moroikkuu. Älkää imekö kortsuttomia munia. Juuri näin. Muistakaa tää. Kyllä se siitä aina sitten iloksi muuttuu. Hyvä, noniin. Pelaillaan taas. Siis jos ei huomenna, niin muutaman päivän sisällä. Ehkä maanantai sitten. 2. Morje, morje.